Hyvää pääsiäistä! Tänään me olemme maailman upeimman uutisen äärellä. Varhain sunnuntai-aamuna tulivat 2 naista katsomaan Jeesuksen hautaa. Sinne haudalle tulivat Magdalan Maria ja toinen Maria. Kun he saapuivat siihen haudalle, enkeli laskeutui taivaasta. Enkeli tuli taivaasta maan päälle ja tuli maanjäristys. Se enkeli vieritti kiven Jeesuksen haudan suulta pois. Ja tuo enkeli istuutui kiven päälle. Enkeli oli hohtava kuin salama. Ja tämä enkeli oli valkea kuin lumi. Hautaa vartioimassa olleet vartijat pelästyivät enkeliä niin, että he alkoivat vapista. He kaatuivat maahan kuin kuolleet. Tässä tämä enkeli istuu tämän suuren kiven päällä. Ja täällä näkyy haudan suu. Enkeli sanoi näille naisille, älkää te pelätkö. Minä tiedän, että te etsitte ristiin naulittua Jeesusta. Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista, niin kuin itse sanoi. Tulkaa katsomaan. Hän sanoi, tulkaa katsomaan, tuolla on paikka, jossa hän makasi. Ja enkeli jatkoi, menkää kiireesti ja kertokaa hänen opetuslapsilleen. Hän on noussut kuolleista. Hän menee teidän edellänne Galileaan ja siellä te näette hänet. Tämä oli minun sanomani teille. Naiset lähtivät haudalta. Kiireesti matkaan. He olivat samaan aikaan peloissaan ja iloissaan, ja he veivät sanaa Jeesuksen opetuslapsille. Jeesus kuoli, mutta Jeesus nousi ylös haudasta. Enkeli tuli ja vieritti sen suuren kiven pois haudan suulta. Ja nämä naiset saivat omin silmin nähdä, että se hauta oli tyhjä. Tyhjä hauta kertoo meille, että Jeesus on voittanut pahan. Jeesus on voittanut pimeyden. Meidän syntimme on sovitettu. Enkeli lähetti naiset viemään hyvää uutista kiireesti eteenpäin. Jeesus elää. Ja sitä uutista mekin viemme eteenpäin. Jeesus elää. Hän rukoilee puolestamme. Ja kerran hän tulee takaisin. Enkeli sanoi naisille, hän on noussut kuolleista. Opetellaan nämä sanat ulkoa. Hän on noussut kuolleista. Hyvää pääsiäistä teille.